Tervetuloa jälleen kerran Paskasaavin pariin. Minä olen Vilho ja tulin vähän sitten perkaamaan paskoja elokuvia. Vai onko ne nyt niin paskoja sitten kuitenkaan? Oi. Mutta täällä se on Dwayne Johnson. Juu, mähän tein sen Dwayne Johnson videon vähän aikaa sitten ja lupasin sitten myös Baywatchinkin sitten katsastaa. Jotain aikaisemmin siis ollut katsonut ennen tätä. Tietysti sarja on tuttu, mutta hei, siis kerrankin Paskasaavi historiassa, niin siis täytyy kyllä sanoa, että tää ei ollut välttämättä niin huono, mitä mä ajattelin. Ja en edes kuseta. Mutta ennen kuin puhutaan Baywatchista, niin muutama sana tästä toisesta katsojan lahjoittamasta filmistä The New Mutants. Mä en nyt kokonaista videoa tämän puolesta tee, koska ei tää oikeesti ole semmonen elokuva, mistä niinku on kauheasti mitään sanottavaa. Siis sanottavaa nyt on näin, että tää on siis ihan vaan tyhmä paska. Siis tylsä paska, että siis niinku vittu, tässä on tämmönen inkkarinuori, tämmönen mikä Snowblood vai mikä se joutuu sitten tänne tämmöiseen jokin laitokseen sitten, missä on 4 muuta, montako niitä oli, 4 vissiin oli muutakin tämmöistä niin sanottua mutantsia, että ne on siellä vähän niinku tarkkailussa ja hoidossa sitten, mutta ei ole tällä laitoksellakaan sitten puhtaat jauhot pussissa. Ja lopulta sitten käy ilmi tämmönen katala juoni, että siellä yritetään näistä mutant kidseistä sitten saada tämmöistä niinku jotain tuhoasetta sitten johonkin tarkoitukseen X, ja tämähän perustuu siis X-Meniin vissiin, tähän se sarjakuva paska, joku tämmönen juttu, ja tää alun perin piti tulla vuonna 2018, ja tämähän myöhästyi varmaan 2,5 vuodella erinäisten tuotantoteknisten syitten takia, että haluttiin sitten ehkä enemmän painottua siihen kauhuun sit kuitenkin, ja ne kuvasi vissiin yli puolet filmistä uudestaan, ja se on muuten resepti, miten tehdään hyviä elokuvia tällä. Mutta sitten myös COVID tuli tällä ja se lykkääntyi sitten aina 2018 vuodesta sitten 2020 vuotta. Että ehkä tämä seikka tässä on ehkä se kiinnostavin puoli se, että miten niin kuin huono säkä voi olla ja miten niin kuin tämmöisillä huonoilla päätöksillä voidaan niin kuin tehdä niin kuin floppi. Eli hirveä floppi oli, että oliko tämä joku, en muista, oliko se joku 40 miljoonaa budjettia sitten, vai oliko se niitä budjetti 60 miljoonaa ja 40 miljoonaa box office sitten, että takkiin tuli, tästä ei oikeasti mitään sanottavaa, siis tylsät tehosteet, tylsät hahmot, geneeriset hahmot, aneeminen elokuva, siis niinku erikoistehosteet, ihan just että suoraan tämmöistä niinku tietokoneanimaatio. Siis onko ne paskimmat efektit? No ei varmaan, että jos ne olisi 20 vuotta sitten tullut niin kuin vuonna 2000, tai sanotaan 2005, ne olisi ollut tosi impressive kyllä. Tarina on täysin geneerinen. Olihan tässä vähän tämmöistä lesbojuontakin sitten trendikkäästi sijoitettu sitten, että en tiedä tuliko se niin kuin tässä niin kuin jälki näissä uusinta kuvauksissa vai ei, en tiedä, mutta eikä se mitään. Mutta siis se vaan, että niin kuin tässä ei niinku mitään sielua, ei niinku mitään, ei yksinkertaisesti yhtään mitään, ja jos nyt jotain pitäisi keksiä niinku positiivista sanottavaa, niin tää Anna Taylor-Joy, mikä siis näyttelee tuossa siinä Mad Maxissa tätä Anna Taylor-Joy, Furiosa-elokuvassa näyttelee, se on ihan hyvän näköinen, siis sellainen mielenkiintoisella tavalla, niin kuin tosi omintakeisen näköinen kaunotar kyllä, että se on niin kuin ainoa asia, mitä mä tästä tuun varmasti muistamaan. Siis niin kuin se vittu jättiläiskarhu, mikä tulee tämän inkkari muijan sieltä sitten fantasioista ja sitten nämä smiley faceit, mikä tulee. Niin kuin, no joo, mä voin nähdä, että joku 13-vuotias voisi pitää tätä niin kuin mielenkiintoisena ja jännittävänä, mutta niin kuin, ei tämä 45-vuotias, ei todellakaan pitänyt. Hevon paska saaviin tämä kyllä jouta. Mutta nyt sitten siihen itse päätapahtumaan, eli Dwayne Johnson The Rock elokuvassa Baywatch, ja tietysti ne, jotka ovat täydellisesti eläneet tynnyrissä. Tämähän on elokuvaversio sitten erittäin suosittu TV-sarjasta, että se alkoi 89 toi alkuperäinen Baywatch ja kesti aina 2001 vuoteen asti, ja jos en nyt ihan väärin muista, niin tämä oli ehkä niin kuin maailman katsotuimpia televisio-ohjelma, ellei katsotuin johonkin tiettyyn aikaan kyllä. Ja tietysti tässä näyttelee muun muassa tässä hirveä määrä kaikkea sivunäyttelijöitä, niin kuin nämä roolit vaihtuu välillä, mutta se oli fakta, että niin kuin toi oli, ainakin David Hasselhoff oli sitten niin kuin koko ajan siinä, Mitch Buchanan, ja sitten Pamela Andersoni tietysti. En nyt mene päätäni pistämään, että oliko Pamela koko tämän sarjan tuotannon ajan sitten mukana, mutta sen minä tiedän, että
David Hasselhoff ainakin oli sitten tässä hauskassa, hulvattomassa spin-off-sarjassa sitten Baywatch Nice, missä se sitten seikkailee siellä Floridassa. Tämä on mikäs paikka? Mä kirjoitin ylös. Emerald Bay on tämä paikka, missä tämä ranta on, mutta siinä myös Mitch Buchanan sitten seikkailee yksityisetsivänä siellä, jossa Floridan Emerald Bayn jossain syrjäkujilla, mistä saattaa vampyyreitäkin löytää, jos en nyt ihan väärin muista. Mä en nyt mikään ehkä vannoutunut Baywatch kyllä koskaan ollut, että kyllähän sitä tuli katsottua. Muistaakseni tuli sunnuntai-iltapäivässä tuli sellainen hyvää siihen aikaa, että niinku, siinä oli pitkä se viihdeputki, tuli jotain frendejä ja tällä. Muistaakseni Baywatchikin tuli Simpsonien ja Friendien välissä, jotenkin niin. Mutta en voi sanoa, että olisin niinku kaikkia jaksoja ikinä katsonut, enkä mitenkään erityisesti fanittanut. Kai se oli ihan ok siihen aikaan näin, mutta niinku, tätä en todellakaan ole ennen nähnyt tätä elokuvaa. Moni sitä on suositellut paskasaaviin ja nyt jostain, mä en muista kuka tämän lahjoitti, mutta niinku, nyt se on tässä ja se on katsottu ja niin lähdetäänpä sitten perkaamaan. Elikkä vuosi oli 2017, kun sitten Baywatch sai lopulta oman elokuvansa ja ohjaajaksi sitten tuli semmonen äijä kuin Seth Gordon. En tiedä sitten, että mitä muuta tämä kyseinen maestro on ohjannut sitten, mutta ei ole mulle tuttu äijä kyllä ollenkaan. Elikkä The Rock Dwayne Johnson näyttelee Mitch Buchanania, joka on sitten tämän Emerald Bayn, se helvetin kova rantavahti ja pelastaja johtaa tätä Baywatch-liigaa, jossa on siis monia eri hahmoja sitten hengenpelastajina. Ja tämähän alkaa varsin vauhdikkaasti. Joku äijä hyppäsi päältä johonkin kiveen ja sitten sieltä se tulee hidastettuna. Dwayne Johnson, The Rock juoksee, hyppää hidastettuna suoraan päin aaltoja ja saatana se ottaa sen jätkän sieltä, louta se vetää sen pintaan ja samalla kun se nousee pintaan, sieltä tulee teksti Baywatch, nousee sitä merestä ja delfiinit vielä lentää siitä nimen yli, oli se, ei vittu. Okei. Ihan aika, no se oli niin vitun cheesy kuin vaan voi olla. Ja mä tykkään tästä, niin tää oli ihan hyvä. Sitten filmi jatkuu sitten sillä lailla, että siellä on joku tämmönen Baywatch-kisa käynnissä sitten, että niin kuin haetaan tämän kisan niin kuin myötä sitten uusia tämmöisiä hengenpelastajia sitten siihen Baywatch-tiimiin. Ja sitten siellä oli toi Zac Efronin esittämä tää Matt Brody, joka tulee, se on semmoinen olympialaisvoittaja, adrenaliininarkkari sitten tulee sinne, joo vittu, musta tulee Baywatch. Ja sillä on joku syy tulla, mä en nyt muista tarkkaan mikä se syy oli, että se oli oliko se saanut joku ehdonalaisen ja sen pitää niinku tehdä joku tämmöinen Baywatch-keikka tai jotain. En nyt pistä päätäni pantsi, mutta pointti on se, että Matt Brody haluaa sinne tiimiä. Siellä tulee heti tämmöistä nokkapokkaa, että Mitch Buchananin The Rock Dwayne Johnson ei sanonut vittu sä, että ne ei varmaan et tuu satana, että tää ei ole se sunlaisille kukkoilijoille kyllä niin kuin, yhtään oikea paikka. Sitten se on se nörtimpi äijä, en kirjoittanut ylös mikä se hahmon nimi, mutta semmonen vähän pullukko äijä, mikä kans haluaa Baywatchia, se on hirveän ihastunut sitten tähän, oliko se sitten toi Summer, jota näyttelee neiti X, en kirjoittanut sitäkään ylös, mutta näillä ei ole mitään väliä, nämä on niin paperin ohjelta hahmoja kyllä. Se sitten on myös sitten, oliko se sitten taas samainen, mutta mä en nyt puhu niin kuin näyttelijöiden nimellä, tietysti, tosta San Andresesta tuttu, ehdottomasti hekumallinen Alexandra Daddario, isoine, pyöreine, mahtavine, hekumallisine silmineen se tulee siellä. Se on yksi sitä hengenpelastajia. Sitten tää filmi yllätti, tää niinku ihan löi niinku yhtäkkiä ällikällä. Siinä oli muistaakseni kohtaus siinä, missä tää Matthew Brody tulee sitten sinne jotain. Eikö muuten Brodyn nimi? Matt Brody oli myös tappajahain se äijän nimi. Okei, nyt vasta välähti, että joku Brody ainakin oli se, mutta anyway. Se tulee sinne yrittää iskeä, että joo, mä haluan pillua tällä. Ne ihan näillä sanoilla, mutta sitten se Alexandra Daddario vastaa silleen, että hei, and zero fucks were given. Mä olin se, what? Tällä. Ja niin kuin yhtäkkiä käy ilmi, että okei, siis tää on aika raunchy ja racy elokuva siis. Elikkä niin kuin tosi härski elokuva. Tässä on paljon kikkelivitsejä. Monesti sitten tehdään pilkkaa tästä siitä pullukkoäijästä, jota nyt en kirjoittanut nimeä ylös. Eli
sen pallit jää kiinni aurinkotuoliin, koska se jotenkin alkoi seisoo, niin kun se näkee sen Summerin ja se on se blondi, isotissinen muija. Se äijällä alkaa kulli seisoo ja sitten se, oi saatana, tällä ja sitten yrittää saada sitä kullia irti sieltä. Ja sitten se kaatuu sillä penkillä sillä, että se pallit jää niin kuin kunnolla väliin sillä ja hetkinen, tässä on tosi paljon fakkia, koko ajan kiroillaan ja siis niin kuin aika värikästä kielenkäyttöä. Mä en kyllä niinku ihan oikeasti, mä en muista sitä sarjasta kyllä tämmöistä kielenkäyttöä. Se ei läheskään ollut kyllä niinku tämmöistä meininkiä. Mä olin sieltä, wow, koska siis minä olen henkilö, joka tykkää niinku aina tämmöisistä niinku härskeistä komedioista ja kikkelivitseistä. Kyllä olisin toivonut vähän, että tässä olisi jotain niin kuin kunnon tissi- ja pillukivitsejä, mutta vähänlaisesti tämmöistä nykyaikaista standardia noudattaa ja sitten tuplastandardita. Kyllä kikkelivitsiä saa olla, mutta ei kauheasti saa sitten naisten vehkeistä vitsailla sitten. Toista oli se vanhalla kunnolla 80-luvulla, kun nämä saakelin kaikki teinikomediat periaatteessa perustu siihen sitten, mutta se oli sitä aikaa, että nyt on tätä aikaa. Sitten tämä on niinku toinen, okei, tässä periaatteessa juoni keskittyy näiden Mitchin ja tämän Matt Brodyn niinku tämän nokkapokkaa, että se ei halua, että se tulee sinne. Sitten tulee pelastusoperaatio, se oli hienosti CGI-liäkellä semmoinen purjevene, tai semmoinen moottorivene palaa siellä ja sitten se oli ne niinku mokailee koko ajan tää Matt ja sitten Mitch aikoo niinku hyllyttää sen koko ajan, mutta sen pomo sanoo, että vittu sun pitää pitää tää Matt täällä, koska se on se olympialaisvoittaja, me saadaan jotenkin hyvää mainetta siitä ja tällä. Tämä on niinku se kantava voima. Mutta sitten toinen sivujuoni tässä on tämmönen Victoria Leeds-niminen mafioso muija sitten, joka semmoista huumetta kuin flava. Niin se on niin kuin alkamassa tuomaan niin kuin tätä huumetta tänne rannalle ja Mitch ei todellakaan sitä sitten suvaitse tätä flavaa vai mikä se oli se. Tämä oli mulle täysin uusi sana, mutta ilmeisesti tämä on ihan oikea huume, jonka niin kuin kemiallinen nimi on semmoinen kuin pyrrolidinopentiopenone. Okei, mä en tiedä. Pistä kommenteissa, jos sä tiedät, minkälaista ainetta tää flava on. Niin pistä kommenteissa ihmiset, minkälainen olo siitä tulee, jos oot niinku hirveästi käyttänyt tätä kyllä, joo. Mutta joo, semmoista huumetta se meinaa tuupata sinne ja Mitch saa vähän selville sitten, että jotain mätää Tanskan maalla ja sitten tässä oli hyvä justi, mua oikein nauratti, että niinku vittu tätä on sitkeä jätkä tää Mitch, että niinku siis se ottaa tosi tosissaan tää Baywatch-homma, että se niinku vaatii ilmeisesti sen niinku hengen näiltä rantavahtiporukalta myös sitä, että ne osallistuu vapaa-ajallaan myös tähän niinku sen keksimiin tutkimuksiin, että ne ohittaa täysin niinku tämän Emerald Bayn nämä poliisilaitoksen ja ne menee itse tutkimaan, niin sitten ne osallistuu siihen tämän muijan, tämän Victorian bileisiin sinne ja vähän niin kuin tutkii, että missä sitä huumetta on, onko se syyllinen ja näin. Ja lopulta sitten nämä tutkimukset johtaa ehkä filmin hauskimpaan kohtaukseen, että ne menee ruumishuoneelle ja sitten ne ottaa sitten ruumiin sieltä ruumiskaapista ja sitten ne alkaa tutkia sitä ruumista ja Mitch sanoo tälle Mattille, että niinku, hei, tsekkaa sen pallien alta. Sitten se ottaa ihan oikeasti näytetäänkin, se ottaa kikkeli ja tutkii siellä. Mitch ottaa valokuvia, sitten se voi pistää ilmeisesti jokin Facebookiin siitä. Sitten menee piiloon sinne, kun ne pahikset tulee sinne ruumishuoneen, ne menee piiloon sinne johonkin ruumiskaappiin. Siellä on tää Daddario ja toi Matt ja sitten Mitch on piilossa ja sitten se Mitch saa niinku hepuliin siitä, kun se on siellä kaapissa, hei mitä vittua täällä tapahtuu, että mun päähän tippuu jotain ja sitten Mitch alkaa kuvailemaan graafisesti, joo kato se on varmaan rasvaa noista ruumiista, kato kun ihminen kuolee, niin se iho alkaa niinku vuotaa semmoista rasvaa ja siis tällä niinku, kuten varmaan aika moni olisi tällä ja sitten tulee tappelukohtaus siellä ruumishuoneella, niinku, okei. Siis mulle tuli monta kertaa mieleen tässä, kun kattelin tätä, niin mulle tuli mieleen semmonen kulttuurihuipentuma kuin Michael Bayn Bad Boys 2. Ei toki niin kuin, siis niin kuin väkivallan suhteen eikä tällä, tässä ei niin kuin varsinaisesti actionia kauheasti, vaikka oli pari kohtausta, missä mä kerron myöhemmin. Mutta niin kuin tämmöisen niin kuin, periaatteessa niin kuin, ehkä värimaailma ja miljöön mukaan ja sitten myös tämmöisen niin kuin, periaatteessa niin kuin törkeyden mukaan, että siis tämmöisen
aika ison budjetin elokuva ja tehty kuitenkin kohtalaisen törkeitä juttuja sinne, niin kuin tämä ruumishuone juttu saattaa antaa vihjeen. Vähän niin kuin tuossa Bad Boys 2, kun ne kaahaa niillä ruumisautolla ja sitten yhden ruumiin päälle lentää irti. Vähän sen tyylistä juttua. Tästä tuli mieleen. Tässä oli hyvä action-kohtaus, kun se sanoi, että Rocky, jotenkin päättyi siihen yhteen taloon. Se oli joku taka-ajo tällaista, meni sisälle yhteen taloon, missä jotain tyyppejä on tällainen. Ja sitten Mitch sanoi, että vittu mä pistän sut nukkuun, niin sitä hyvää yötä senkin paskiainen. Ne alkaa tappeleen siinä. Niin se oli siinä oli, sitä ennen oli hieno semmoinen vesiskootteri taka-ajo siellä. Mä en osaa sanoa, onko tää oikea paikka. Siis semmoinen vähän niin kuin kapeita, vähän niin kuin semmoisia venetsiamaisia tai amsterdamimaisia semmoisia kanavia, missä ne kaahas sitten vesiskootteria. Ihan vilpittömästi hyvin tehty kyllä takaa. Sitten loppua kohti siellä oli semmoinen, no okei, se oli CGI tämän paskan näköinen, mutta ne tappeli siellä jossain laivalla tällä. Ja sitten tuli kans ihan hauska kohtaus, kun tää Matt, mikä on ihastunut tähän siis Daddarion tietysti, se lentää sinne mereen tällä ja on kuolemassa tällä ja sitten näytetään hidastettuna, että Daddario tulee vittu pomppii näin, hyppää sinne veteen ja nostaa sen sieltä vedestä ulos ja hidastettuna niin kuin antaa oikein kunnon tekohengistä näin ja sitten se on tällä kun se saa vihdoinkin sitten tämä unelmanaisensa niin kuin, tiedätkö, vaikkakin tilanne on vähän erikoinen tällä ja se virkoi, se huomaakin, se on nähnyt unta, se onkin Mitch Dwayne Johnson, joka on antamassa siellä niin kuin mouth to mouth ja tässä on paljon tämmöisiä. Mä ihan vilpittömästi monta kertaa nauroin äänen. En sille, että tää elokuva oli niin paska, vaan ihan oikeasti niissä kohdissa, mitkä on oikeasti tarkoitettu hauskoiksi. Niin tää löi mut tosiaan ällikältä, että ei tää nyt maailman paras elokuva ole, mutta niin siis, kun odottaa niin ihan täyttä kurapaskaa, niin joskus voi yllättyä niin sillaan ihan positiivisesti kyllä. Että, tosta piti vielä sanoa, että sekin tavallaan tämmönen, niinku, tää ei todellakaan ota, siis tää leffa ei todellakaan ota itteensä niinku millään tasolla vakavasti, eikä niinku mitään, ja siis tää on kummallinen tämmönen meta-elokuvakin, tässä on tämmönen meta-elokuvataso, koska tietysti tässä on tää draaman kaaren mukaan mennään, niin tää Mitch saa kenkää sieltä Baywatchista, ja sitten se tulee tämmönen kännykkämyyjä, se on heti seuraavana päivänä, tiedätkö, niinku kännykkämyyjänä tällä. Sitten saapuu paikalle siis David Hasselhoff ja ne vaihtaa tällainen sanoja siinä, että siis ilmeisesti se on kans Mitch. Tässä tulee tämän jännä meta-elokuvataso, että ilmeisesti nämä tiedostaa nämä kummakin hahmot, että ne on ne sama niin kuin hahmo. Kummakin henkilöt tiedostaa, että he on niin kuin sama hahmo Mitch, mutta ne on erilaisista universumista. Ne vaihtaa sanoja ja sitten vaihtaa katseita tällä. Joo, keep on going man. Jotenkin tällä. Ja lopussa sitten vielä ihan viimeisessä kuvassa saapuu paikalle Pamela Anderson, hiukset liehuen hidastettuna tällä. Ja siis siinä, istuko se siihen alas sitten pöydälle, kaikki on se wow, niin kuin tiedätkö, vähän niin kuin semmoinen, puuttuu vaan sellainen pallo, niin kuin mikä, semmoinen musta pallo, mikä piirretyissä aina niin kuin sulkee niin kuin sen tarinan, niin se puuttuu. Niin kuin siis, tää on just täynnä tämmöistä ja ihan vitusti hidastettuna. Niin kuin monta minuuttia tässä menee siltä, coolisti kävellään hidastettuna ja sitten joku paskamusiikki. Tässä oli tosi paljon paskaa musiikkia. Oli tässä ihan hyviäkin niin kuin, teekö, jotain skoreja, mitä tässä varten sävellyt, mutta just semmoista niin kuin paskaräppiä. Semmoista nykyään 2010-luvun paskaräppiä, mikä ei ainakaan tämmöinen kalkkis pysty kyllä niin kuin yhtään kuuntelemaan kyllä. Ei todellakaan, joo. Itse asiassa tämä muuten ei ollut katsojien lahjoitus. Tämä taisi olla, mä 5 tähden leffadivarista taisin ottaa. 4 euroa oli tämä hinta kyllä. Joo. Eipä tässä kai kauheasti muuta enempää sanottavaa. Niin kuin se jo on parikin kertaa todennut, että siis positiivisesti yllättynyt tästä elokuvasta. Mä antaisin 3 tähteä. Kiistatta paras elokuva, mitä mä oon Paskasaavin myötä katsonut kyllä. Onko tämä elokuva, mitä mä katson toiste? Ei varmaankaan, että kai mä tämän pistän jokin arvontaan sitten niin voitettavaksi sitten, että ei tarvi uudestaan katsoa, mutta niin kuin se, että niin kuin jätti ihan hyvän mielen ja ihan vilpittömästi muutama oikeasti hauska kohtaus. Se pitää vielä mainita, että mä kattelin tässä, tämä on tämä extended-versio, mikä oli joku muutaman minuutin pituinen, niin pidempi siis kuin se theatrical-versio. Mä en osaa sanoa, mitä kohtauksia se koski, mä en katsonut sitä, mutta tässä on siis
Extended Good lukee tässä, niin katsoin sen pitkän version. Joo. Mä voisin hyvin kuvitella, vaikka sen kikkelin, kaikki nämä kikkelin tonkiminen ja sitten kun se pallit oli siellä aurinkotuolin välissä, niin saattaisi olla ehkä sellainen, että niillä olisi ainakin lyhennetty niitä kohtauksia sitten sitä teatteriversioa varten, mutta sen pituinen se. Baywatch, oletko sinä nähnyt? Pistä kommenttia ja tosiaan, mitä mieltä oot? Pitäisikö katsoa lisää? Johnson elokuvia!